Julius Paananen. Tervetuloa osaan Mitä näet tiedät podcastiin. Julius, sä aloitit jalkapallon pelaamisen siis tosi nuorena, ihan joskus 3 tai 4 vuoden iässä. Ja jalkapallo on siis käytännössä aina ollut osa sun elämää. Niin kerro vähän siitä, että millä tavalla sä oikein päädyit jalkapallon pariin? No, niin kuin sanoit, se on ollut mun elämässä oikeastaan aina. Ja oikeastaan se on lähtenyt siitä, kun mun sisarukset, isoveli ja isoisko on pelannut futista. Ja niin kuin ihan pienestä asti siitä asti, kun mä oon oppinut kävelemään, niin mä oon varmaan alkanut pikkuhiljaa silleen potkimaan palloa niiden mukana. Ja sitten aina kun on kattonut kentällä ja niiden pelejä ja kaikkea, niin sittenhän siitä niin kuin innostuu. Ja siitä lähtien mä oon sitten aina pelannut jalkapalloa. Että siitä se on oikeastaan syntynyt. Eli tosi pienestä, niin kuin sanoit, että heti kun oot oppinut kävelemään, niin palloa oot alkanut potkimaan. Niin. Ja rakkaus on kasvanut ja säilynyt ihan siis tähän päivään saakka. Sä oot harrastanut nuorempana myös muita lajeja. Niin miten sä sitten lopulta kuitenkin päädyit valitsemaan ykköslajiksi sen jalkapallo? No siinäkin varmaan osittain se, että kun se on ollut aina. Se on niin kuin ollut aina se. Se on varmaan ensimmäinen laji, mitä mä oon alkanut pelaamaan. Ja sitä mä oon eniten pelannut pihapelejä ja takapihalla ja kaikkea. Ja mä pelasin siis säbää ja lätkää, mutta ne mä lopetin sitten joskus ennen 10 vuotta. Sitten mä päädyin varmaan jalkapalloon, koska simppelisti se oli mukavinta. Ja mä tykkään siitä eniten ja edelleenkin tykkään siitä eniten. Ja se on varmaan oikeastaan miksi mä sen valitsin sitten. Eli se päätös oli sitten lopulta varmaan aika helppo. Se oli aika helppo, että en liikaa surenut sitä, että piti lopettaa lätkää ja muut. Vaikka tykkään niistäkin ja edelleen tykkään katsoa lätkää varsinkin. Ja silleen kiinnostaa lajia tosi paljon. Mutta enemmän futis kiinnosti. Niin ja jos ammattilaiseksi haluaa, niin sitten pitää keskittyä siihen yhteen lajiin. Ja sä siis tähtäät ihan ammattijalkapalloilijaksi ja opiskelet nyt näillä liiketoiminnan perustutkintoa täällä osaossa. Niin mitä sä itse ajattelet siitä, että vaikka sun ura-ambitiot on tuolla ammattiurheilun parissa, niin miksi sä koet, että on tärkeää käydä koulua? No, kaikki varmaan tietää, että niinku, eihän se ura aina välttämättä lähde. Että niinku, voi tulla loukkaantumista, voi tulla ihan mitä vaan. Niin totta kai se on hyvä, että on joku ala tai joku tutkinto, joku tämmöinen niinku, siinä pohjalla. Ja se on tietenkin tärkeää, muutenkin koulu. Ja tosiaan osassahan meillä opiskelee paljon urheilijoita, jotka tähtää ammattilaiseksi ja se on tehty silleen helpommaksi urheilijalle. Eli ajatuksena on se, että voi yhdistää sen urheilun ja koulun ja että ne lajitreenit ja sitten ne kouluhommat sulautuisi sillä tavalla kätevästi yhteen ja siinä on enemmän joustoa. Niin silloin kun hait osaoon muutama vuosi sitten, niin minkälaista aikaa se oli ja pohdit vissiin myös urheilulukiota ja sitten ammatillista puolta. Minkälaista aikaa se päätöksen tekeminen oli? No se oli vähän semmoista, en ollut ihan varma vielä kaikesta mitä mä halusin. Ja joo, mä hakkiin siihen urheilulukio Kastelliin ja saattaisin olla muitakin lukijoita siinä mun listalla. Sitten siinä oli tää, just tää osa. Ja en mä tiedä sitten, mä sain paikan täältä ja ei mua se niinku mitenkään harmittanut, että mä en ollut missään lukiossa tai missään. Mm. Että mä olin ihan tyytyväinen tähänkin paikkaan ja on tyytyväinen edelleen. Ja siihen, kun osaan haetaan urheilijana, niin siihen kuuluu tämmöinen haastattelu ja siinä tosiaan tehdään semmoista esityötä, missä katsotaan, että minkälainen tyyppi oot, ja sitten kututaan haastatteluun, niin muistaaksä sitä sun haastattelusta mitään, vai oliko se ihan semmoinen easy biisi? Mä muistan vaan, että mä en varmaan hirveästi ajatellut sitä ennen kuin mä menin sinne, että mä kuulin, että mun kaverit oli käynyt siellä, ja se oli ihan rento, että mä menin sinne vaan, juteltiin sen Antun kanssa, ja vähän että mun niin kuin suunnitelmista, ja menneisyydestä, että minkä tasoinen peluri mä oon ja kaikkea tämmöistä höpöteltiin ja tutustuttiin, niin
Siis ei mitään erikoista Eli ei ole sinänsä. mikään semmoinen, että pitäisi ainakaan hirveästi niinku pelätä No sitä. ei todellakaan, että ei siinä mun mielestä mitään pelättävää. Et rennosti vaan. Niin. No hei, puhutaan nyt vähän sitten tästä sun niinku arjesta tällä hetkellä. Sä siis käyt koulua ja treenaat tavoitteellisesti jalkapalloa, niin mikä on sun tavallinen päivä arkena? No, meillä on aamureenit tiistai, keskiviikko ja torstai. Eli ne päivät on tosi kiireisiä, että aikaisin pitää herätä ja aikaisin on ennen 8 reenit alkaa. Sitten sen jälkeen pitää tulla suoraan kouluun ja koulun jälkeen sitten taas reeni. Ja sitten siinä jää joko illalle, jos on heti koulun jälkeen reenit, niin illalle jää sitten vähän vapaa-aikaa. Tai sitten jos on illalla reenit, niin sitten siinä koulu ja reenien välissä on vähän vapaa-aikaa. Voi tehdä muutakin. Mutta tälle maanantaista torstaihin on aika semmoinen kiireinen, että paljon reeniä ja koulussa pitää siinä välissä aina käydä ja opiskella. Että sanoisin, että aika rankka sinänsä. Mikä sua auttaa jaksaan tuommoista noin intensiivistä arkea? Onko se niinku se motivaatio vai onko se tämmöinen niinku kurinalaisuus vai mitä sä itse ajattelet siitä? No varmaan just se halu kehittyä, että kun tavoittelee sitä ammattilaisuutta, niin kyllä mä oon valmis tekemään töitä siihen ja pitää olla valmis tekemään. Niin kyllä mä jaksan lähteä sinne reeneihin ja kaikkialle, että ja mä haluankin lähteä. Että se varmaan motivoi mua jo, kun on pitkään harrastanut futista, niin haluaa tehdä siitä ammatin ja haluaa panostaa siihen täysillä, niin kyllä siinä jaksaa mennä. Koetko, että kun arki on noin intensiivistä ja on se koulu ja on sitten se harjoittelu, että joudut luopumaan jostakin vai onko sulla niin iso fokus tässä unelmassa, että se ei sitten tunnu siltä? No, se on kyllä aika tiivis toi arki, että siinä jää suhteellisen vähän silleen vapaa-ajalle, että se saattaa vähän muuttua arjessa, että vapaa-ajalla pitää muistaa vaan levätä, koska on niin paljon reeniä, että siinä ei kerkeä niin paljon tehdä mitään muita suunnitelmia tai mitään tämmöistä. Se on oikeastaan semmoinen asia. Miten sä oot itse kokenut tuon koulu ja urheilun yhdistämiseen? Sanoit, että se on aika intensiivistä, mutta onko se niinku vielä kuitenkin niin sanotusti tehtävissä? On se tehtävissä. Että itellä ainakin on mennyt ihan hyvin tähän mennessä. Meillä on niitä työharjoitteluita, että nekin on saanut suoritettua tähän mennessä kaikki. Jos on, tai on ollut itellä ainakin semmoisia hetkiä, että on ollut paljon leirejä jossakin muualla ja on reenejä koulun päälle samaan aikaan, niin silloin koulupäivät jää välissä aika usein, mutta silloin niitä pitää tehdä vain kotona ne tehtäviä ja reissussa niitä tehtäviä ja opettajat auttaa siihen, että ne saa sitten tehtyä. Ja että itselle ainakin on tosi hyvin onnistunut tuo yhdistäminen urheilun ja koulun kanssa, että tämä on varmaan paras paikka siihen. Joo, se on kyllä mahtava kuulla. Hei, sä pelaat ASE Oulussa miesten liigajoukkueen ja reservijoukkueen mukana, niin mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No, tällä hetkellä mun vähän niin kuin pääjoukkue on reservi. Meillä alkaa kausi tällä viikolla nyt, kun kuvataan tätä. Ja käytännössä se tarkoittaa, että mä reenaan sinne, mihin mut kutsutaan. Ja jos mut kutsutaan edustuksen reeniin, niin sitten mä reenaan siellä. Sitten pääosin siellä reservissä. Ja sitten jos sattuu, että pääsee myös pelaamaan liigajoukkojen kanssa, niin sitten sinne mennään. Että ei siinä sen kummempaa oikein, että mennään sinne, mihin valmentajat haluaa. Miltä se tuntuu harjoitella vaikka liigajoukkojen kanssa? Siellä on jo pidemmän aikaa uraa tehneitä ammattilaisia. On se vähän eri meininki. Meillä on reservissa aika nuori joukkue, niin sitten kun menee edustuksen reeneen, niin siellä on paljon kokenutta miestä, että paljon liigaotteluita pelaajille ja kaikkea. Siellä kyllä oppii
tosi paljon muilta pelaajilta myös. Että mä tykkään kyllä siitä ympäristöstä myös niin kuin liigareeneissä. Siellä on ylipäänsä kovempi niin kuin tempo reeneissä ja kaikkialla. Että sekin on vähän niin kuin kovempi tasosta siellä. Vähän kaikki kovempi tasosta oikeastaan. Ja se varmasti kehittää sitten ihan eri tavalla. No hei, sä olit joku aika sitten Suomen U18 maajoukkueen kanssa harjoittelemassa Kroatiassa. Niin kerro vähän, että millaista se oli? No, totta kai se on siistiä päästä tolleen ulkomaille pelaamaan jalkapalloa, että se nyt on tosi siistiä ja tietenkin tosi siistiä myös, niin kuin, että maajoukkuetta saa edustaa, että se on niin kuin varmasti monen unelma että, ja myös oma unelma, niin se on niin kuin tosi siisti juttu. Ja siellä leireillähän me yleensä valmistaudutaan niin kuin EM-karsintoja kohti, jotka on sitten meillä alkaa loppuvuodesta, että meillä on tämä koko vuosi harjoitusleirejä ja turnauksia, että valmistaudutaan sitä EM-karsintaa varten. Että siellä nyt Kroatiassa me pelattiin Kroatiaa ja Sveitsiä vastaan ja Sveitsi me voitettiinkin ja Kroatia vastaan tasa, että siellä tuli hyvät tulokset, että oltiin tosi tyytyväisiä ja kehityttiin joukkueena tosi paljon. Tosi siistiä reissua sekin oli. Kuulostaa mahtavalta ja varmasti tuo Suomen edustaminen, niin siinä on jotain sellaista niin kuin omaa taikaa. On se, kun saa laittaa sen Suomen pelipäivän päälle, niin on se aika siistiä. Aika harva sen pääsee loppupeleissä kokemaan. Näin se on. No hei, puhutaan tähän loppuun. Kiinnostaa tietää, että tähtäät jalkapallon ammattilaiseksi, niin minkälaisia haaveita ja tavoitteita sulla on nyt osaosta valmistumisen jälkeen sitten jalkapallon suhteen? No jalkapallon suhteen mä haluan päästä mahdollisimman pitkälle vaan mihin ansaitsen pääseväni. Että paljon pitää tehdä töitä, että pääsee huipulle, mutta sinne mä tähtään ainakin, että pääsee ihan Eurooppaan top-sarjoihin pelaamaan. Ja ainahan mulla on unelmana ollut pelata Barcelonassa, koska se on mun lempiseura ja sitä seuraan aina, niin siellä olisi kiva päästä pelaamaan, mutta se on vielä ainakin tosi kaukana, mutta se on niin kuin unelma ja sitä kohti. Ja niitä unelmia on hyvä myös sanottaa ääneen, koska sitten ne voi isommalla todennäköisyydellä tapaa niin kuin oikeasti toteutuakin. Niin. Julius, kiitos tosi paljon, kun tulit podcastiin vieraksi. Kiitoksia.